Heipä hei ja tervetuloa taas tänne kalenterin pariin. Tänään vuorossa se iso viimeinen luukku, numero 24. Hyvää joulua kaikille. Toivottavasti saatte mukavia lahjoja. Tuolla on meidän viimeinen luukku vasemmassa yläkulmassa, eli napataan Jump Boost 5 ja koitetaan päästä sinne sillä. Kas näin, ja päästiin hyvä. Sen nimi on Ice Spike Climb, eli meidän pitää luultavasti kiivetä jonkinlaisen Ice Spikein päälle. Ja kuten tässä heti lukee, että kiipeä Ice Spikeiin ja pääse maaliin, mutta älä get knocked down, eli älä putoa by the monsters. Eli meidän pitää parkkoida samalla, kun täällä on monstereita. Onks täällä... Oh my god, mä en edes napata tuota luukkua. Itseasiassa hei, ne mobit ei pääse tänne. Ah, tää on niinku Kukkulan kuningasta. Tää on itseasiassa tosi hyvä jouluksi, koska... Kun mä olin ala-asteella, niin me välitunnilla aina... Oltiin Kukkulan kuningasta ja me oltiin jotain ykkösluokkalaisia, kakkosluokkalaisia. Ja me vaan kiivettiin tämmösen vuoren päälle ja kutoset heitti meitä alas tosi väkivaltaisesti. Ja sit joku vuosi bännättiin, että niin ei saa enää tehdä. Mutta hyvät muistot ja arvet jäi. Ja sit kun me oltiin jotain kutosluokkalaisia, me haluttiin vaan heitellä ykkös- ja kakkosluokkalaisia Kukkulalta alas. Mutta silloin se just taidettiin kieltää ja me ei saatu tehdä sitä enää. Mutta joo, pitää etsiä ekaksi se reitti sinne ylös. Tämä kyllä vaikuttaa sillä aika kivalta. Täällä on creepereitä sun muita. Mutta okei, tuntuu, että tältä puolelta ehkä pääsee vähän paremmin. Itse asiassa pitääpä pitää kiivetä. Tuntuu, että näitä mobeja spawnaa koko ajan lisää. Heti kun mä tapan yhden, niin spawnaa uusi vai? Eli näyttää tosi vaikealta. Jos mä vaan lähden yrittämään ja katon miten käy. Itse asiassa mä en edes tiedä mistä jatkaa tossa. Okei, ehkä toi ei olekaan se reitti sittenkään ylös. Tähän tulee... Mä en tiedä miksi multa ei niin muistot mieleen, kun koittaa kiivetä sitä ala-asteen jäävuorta. Ja siitä isot kaverit heittää mut vaan alas. Ihan perus. Pitää vaan taistella tie läpi, kunnes susta tulee Kukkulan kuningas. Okei, tänne päin. Pitää tehdä jotain ihme parkour-hyppää tässä jäässä. Noniin. Nyt mä lensin alas just silleen. Just niinku vanhoina hyvinä aikoina. Hei, me pois. Ouch. Hetko, oliko mulla knockbacki tässä miakassa? Jos oli, niin se auttaisi kyllä huomattavasti. Okei, okay, katsotaan sitä reitti nyt uusiksi. Mun pitäisi päästä ton päältä tohon. Okei. Okay. Eikö mä vähän hämään niitä tänne suuntaan? Ja sit mä lähden juoksemaan tästä, kun toi creeperi meni just pois. Noin. Okei, okay, tästä... Ton päälle. Heikä. Tää on niin vaikea, kun jää myös liukuu. Au. Nyt, jos mä pääsen puolikkaan sydämellä tonne ylös, niin mä ansaitsin jonkinlaisen mitalin tästä. Hop. Vähän onnistut tossa yhdessä hypyssä. Kaikki tää ei mä kuoli fall damage, se nyt on jo vähän noloa. Okei. Tänne ylös. Kuole. Kuole. Pois eestä. Nyt. Tonne. Okei, nyt se hyppy onnistu. Ehkä mä nyt pääsen ylös vihdoin viimein. Pois tieltä, mun kukkula. Wow. Toivottavasti ei tuu uutta creeperiä. Mistä mä edes... Täältä puolelta ei pääse, pitää kiertää koko paikka. Okei, okay. Täältä. Hyvä. Yes. Voitto kotiin, siinä oli koko kalenteri. Victory, minigame advent calendar. Kreditit tulee tässä. Kaikki, jotka on rakentanut tämän mapin, kiitos teille. Välillä oli vähän buginen, mutta ajatus on tärkein, niin kuin nyt jouluna. On se hyvä sanonta, vaikka ei tuu... Välttämättä niitä parhoita lahjoja, niin ajatus on tärkein. Ja te mapin tekijät, te yrititte parhaanne. Jotkut mapit oli tosi bugisia, jotkut mapit taas oli tosi hyviä. Kaiken kaikkiaan tää oli tosi mahtava mappi. Ja tää oli varmaan eka kerta, kun mä oon tehnyt 24 videota putkeen. Joka päivä tuli yksi video. Ja tää antoi mulle semmosen motivaation, että nyt mä voin tehdä mitä tahansa sarjaa silleen 24 päivää putkeen. Että tää silleen boostas mun YouTube itsevarmuuttani ja... Nyt varmaan alkaa tulla muitakin sarjoja. Hei, mitäs me nyt ollaan täällä? Kiitos kun pelasit ja vietä hauskaa joulua. Ho ho ho, Merry Christmas. Merry Christmas, okei. Okay. Tää oli varmaan se, joka teki sen typomapin, koska se kirjoitti väärin Merry Christmas, vai oliko se Merry Christmas? Okei. Katsotaan, back to the calendar. Täällä me nyt voidaan viettää meidän joulua. Music disc ja fireworkkejä. Okei, mielenkiintoista. Missä on jukeboksi? Onks täällä jukeboksia? Siellä. Laitan chirppi soimaan.
Tää on jotenkin kiva joululle tunnelma täällä. Laitetaan vielä. Ja kaikki katsojat siellä, älkää missään nimessä tehkö tätä, että te ammutte ilotulitusraketteja sisälle. Itse asiassa ne tekee damagea ja varmaan tappaa, mut... Ei, mitä mä pääsen takas, onko se täällä mökissä? Bonus, Falling Presents. Täällä on joku bonusmappi, okei. Okay. Presents are falling from the sky, try to catch as many as possible, you will win once you have got 100 presents. Eli taivaalta putoo mulle joululahjoja ja mun pitää kerätä mahdollisimman monta. Mitä tätä tarkoittaa? Mitä mä kerään joululahjoja? What? Yksi lahja. Kaksi lahjaa. Ne katoo melkein heti, eli on tosi vaikee. Okei, mä kyllä näen aika pitkältä, mihin ne putoaa. Esim. Tuot tulee yksi. Okei, antakaa mulle lahjoja. 100 lahjaa. Tää on varmaan ennätys, mitä mä oon ikinä saanut jouluna. Sieltä yksi päälle, sieltä. Okei. Tää on hyvä palkinto tähän loppuun, mutta minipelinä tää nyt ei ole mikään mahtava. Tää on vaan nyt tämmönen tietty bonusjuttu, mutta... Okei, sieltä tulee taas yksi, toinen. Tässä voi mennä hetki, että mä saan 100. Skipataan vähän. Tää on kyllä ihmeellistä, miten missään minipelissä tää nälkämittari ei vaikuttanut mitenkään ja se ei laskeutunut. Mutta nyt kun kerrankin pitäisi juosta täällä ympyrää, niin yhtäkkiä mun nälkämittari menee. Mä menetän juoksuvauhin kohta ja sit mun pitää vaan kävellä ja kerätä loput 40 lahjaa, joten... Saa sitä, että tässä menee ehkä vielä hetki. Viimeiset 10 lahjaa enää mä en pysty juosta, joten mä vaan toivon, että nämä lahjat putoo periaatteessa mun pään päälle. Nyt ei just mene tuonne sivulle kaikki, jokin sieltä tuli vielä yksi. Viimeiset 10 lahjaa. Vielä viimeinen paketti, mä toivon, että se putoo jostain mun päälle. Okei, mä hain tän. En saanut sitä. Mistä mä saan viimeisen? Sä oot mun viimeinen paketti. Victory! Siinä oli ihan viimeinen lopetus tälle mapille, ellei täällä ole vielä joku spessujuttu jossain tuskin. Mutta joo, vielä kerran todella hyvää joulua kaikille. Kiitti kaikille, jotka katsoi myös tämän sarjan. Jättäkää ihmeessä tykkäys, jos piditte tästä videosta. Me nähdään ensi kerralla jonkun toisen videon parissa. Tämä kalenteri loppuu nyt. Vähän jää ikävä kuitenkin tätä. Mut joo, moikka moi ja näkemiin!